Vappu. Ilmapallo. Palma illo. Sari, hei, tuu tänne. No hei, Lempi. Mitäs sä täällä oikein touhuat? Heippa. Mulla on ilmapallo. No niin, sulla kyllä onkin. Eikö se ookin nätti punainen ilmapallo Lempillä? Arvaa, Sari. Mikä on semmonen kana, joka kylvetään maahan? Kana kylvetään maahan. Nyt ei kyllä kuule. Sarilla ei nyt raksuta, ei hiukkaankaan, kun eikös kanat asu kanalassa? Miten ne mukaan voidaan kylvää maahan? En minä tiedä. Porkkana! No niin, tietysti. Olishan se pitänyt arvata. Olisitko sinä arvanut, että Lempi tarkoittaa tietysti porkkanoita. Kana, mikä kylvetään maahan. Porkkana! Tiedätkö se, että nyt on vappu? Tiedän. Vappu tarkoittaa, että ihmiset menee ihan sekaisin. Ja pupuilla on poikasia. Mulla on kyllä vaan kavereita. Niin, mut kaverit on hyvin tärkeitä asioita. Ja sitä paitsi kyllä mä näen, että puputkin voi mennä sekaisin. Eikös vaan? Sulla on tätä serpentiiniä täällä jo ihan riittävästi ympärilläs. No, persmentiini. Onko sulla, Sari, mitään kivaa laulua vapuksi? Kuule, itse asiassa voisi olla. Joo, siellä. Mikä siellä on? Laulu. Täällä on asia, jolla voidaan säästää sitä laulua. Katso. Mikä toi on? Tää on ukulele. Mikä lele? Ukulele. Tää on tällainen vähän niin kuin kitara, mutta pienempi. Mikä se sellainen eläin on, jolla on pitkät korvat? Porkkanoita se mussuttaa ja loikkii. Lempi! Lehmä! Milloin sä oot nähnyt lehmällä pitkiä korvia? Oi! Juu! Mikä se sellainen eläin on, jolla on pitkät korvat? Porkkanoita se mussuttaa ja loikkii pitkät loikat. En mä vaan tiedä. Sanotaan taas yhteen ääniin. Puu.